Jaaha, hyvää huomenta. Kello vähän yli 8 tuossa justiinsa. Ja kun aika sitten yhden kiekan tuossa heitin, että sai romut vettoon. Ja... päivä, huomenta. Tällä kertaa sitä ollaan Pihlajavain puolella. Ensimmäistä kertaa tänä keväänä. Tää on ollut keväällä, tää on ollut heikompi, mutta sitten taas... niin kuin on sanonut, niin suuri osa aina näistä otettavista kaloista on taas meikäläisillä tullut tältä puolelta, että sitä kallaa on vähemmän, mutta silloin kun se paremmin napsahtaa, niin se on parempi mahdollisuus, että se on otettavaa kallaa, mutta tosiaankin saa nyt nähdä, en ole kuullut, että tänä keväänä olisi täältä ihmeemmin mitta porukka suonut, että tuossa käydään noita viime vuosien kevään paikkoja läpi ja syksynkin paikkoja, ottipaikkoja ja tällä kertaa valikoitu vettä on sitten taas suoralappuset vaaput ja nyt vajetään 5 kilometriä tunnissa. Ajattelin, että en jaksa pörryytellä hittaasti, että laitetaan nyt tosiaan vauhtia ja pintaan vehkeet ja aluetta on ja tiedä oikein missä on kalla, niin kerkii ajelemaan ja näinikkästi. Siellä on Pertsan taimenvaappuu AIK, pintapoikasta, Edwardin sikaaria. Eli aika perussetti. Vauhit tosiaan vitosta toisen puolen takiloissa. Vaaput toisen puolen takiloissa on Edwardin peltiä. Ja semmonen muutos, että pistin takiloihin nyt enemmän vapaariin semmonen 10-15 metriä. Mä en oo ennen pistänyt ikinä kuin jotta varmaan 5-10. Että minulla on varmaan ollut liian vähän sitä vapaaria. Kahtokaa kun lintuja on hirmonen läjää tuossa. Sori, mä nyt joudun tästä vetämään kun vetolinjat mä näen tässä. Joku toinenkin taitaa horisontissa ajella vai liikki huvivennellä vaan. Täällähän se on mukava Savonlinnassa, niin tuosta voi... No nyt ne lähtee. Mökiltä parrattaa tuonne torille aamukahville, niin sehän on oikein mukava. Joo, mennään vauhilla ja siellä piirtää muikkuparveen. Vähän on jäävät ketuillaan, mutta muikkuparveen piirtää sinne. Ja... ei mitään, kahvinaamaria. Tällä kertaa maitokin on mukana. Nyt näyttäisi olevan kaikki mukana. Mitenhän tää on mahdollista? Tällä kertaa jätin banaanin kotiin. On tullut kommenttia paljon banaanista. Nyt jätin banaanin kotiin, että halutaan suohanko mitään. Aina kun on ollut paljon banaanin mukana, niin yleensä aina se on jotakin. Kahtokeepa Ankeli on niinku ihan uskomattoman hieno. Ja siellä jatkuu parvi, vaan se väistää ehkä vähän tuota, niin se lähtee väistää veneet. Keli on ihan uskomattoman hieno, että tämmöstä on luvannut koko viikonlopulla ja oikeastaan aurinkopäivä olisi pitänyt olla. Nyt se vaan tullaan vähän myöhemmin tänne, mutta... aurinkorasvakin on tällä kertaa mukana. Voitteko kuvitella, nyt on niinku on varustukset on mukana. Vaparia uloimissa melkein 50 metriä. Ihan pläkää koko päivä. Ja aivan pinnassa noin lähimmät porrasti sitten vähän ja takilat tulloo tuolla 15, ei mitään tuloa, 14 metristä 8, sillä väliin. Huhhuh, kylä taskeleepaa vappaa päivälehtön viettämään. Ei mitään hei. Tässä vaiheessa kevättä pitää jo ihmeessä laittaa kanavatilaukseen, ei maksa mitään ja tervetuloa uuden videon pariin, kireitä siimoja. Kahdellaan mitä se päivä tuo tullessa. Joo, ei täällä kyllä mikään helle oo ainakaan. Aurinko kun ei paista, niin... ihan viileä on, vaikka vitsi jos tuulis, niin olisi muuten kylmä. Aamulakki, niin huppari vielä, niin kyllä kun tuuli puhalti läpi te aijassa, niin oli kylmä.
Sitten taas iltapäivällä pitäisi olla 22 astetta lämmintä. Yksi toinenkin vene tuli tänne. Ihmettelee. Ei oo mitään näkyy. Kaiku on ihan hyvin piirtynyt kallaa näillä alueilla, missä yleensä. Äsken kävi yhden kiekan heittämisessä tuolla vähän kauempana toisella puolella. Toisella rannalla, missä nyt ei yleensä ollut mitään, kunhan kävin kahtomassa, mutta eipä siellä ole nyttenkään mitään. Mennään peruspaikoilla. Tää on ollut hyvä tässä tämmönen, tässä on matalaa molemmin puolin tuommoiset penkat, niin tää kuilu on ollut hyvä, sit se aukee tänne selälle, niin tää on ollut hyvä, tässä on aina kalaa. Nyt vihdoin ja viimeisen aurinkokin tulee, rupee lämmittämään ja jospa saatais kalaa tuohon pintakalvoon köllöttelemään. Nyt on muikkuu pinnassa ollut tuossa hyvin. Lokit pyörii ympärillä. Ei siis meikäläisen vaapussa, ne on tuolla kaukana, mutta nyt pitäisi olla muikkuu tässä pinnassa. Ei lähe, ei lähe. Ei pakita, ei pakita. Kaukun lokki perkutti. Ah! Mane! Se on mukava, kun lokki ottaa kiinni noihin vaapuloihin, niin sit sitä on mukava. Turistit kuvaa, niin mie kuvaan takaisin. On ne ihmeissään, kun tämmönen pikkuvene ja vapoja hirmunen läjää. Se on semmoista. On hiljasta, se on niinku joka reissu tällä keväättä, niin kyllä se on mennyt yli puolen päivä se kalatapahtuma. Ja ei nyt tosiaan, vaikka tää huonompi puoli onkin, niin on sitä suona kyllä ottaa aina tuolla toisellakin puolella, että ei sen puoleen. Semmosia mukavia tilanteita oli äsken, että kuulat meni toisinsa kiinni. Vaijerit yhteen. Jumalauta, oli mukava tilanne. Ei kun koneetta tuosta ylös ja toiselta puolelta. Molemmat kuulat oli tuolla ja irrota se toinen. Sain onneksi irti ilman mitään sen ihmeempiä probleemia. Ja viime reissulla putosi yksi välilaukuri, kun kelasin liian nopeasti vauhdillaan ylös, niin se putosi. Ja nyt sitten tuossa rytäkässä putossa toi. Ei kun taas ostamaan uutta. Joo. Kello 11:30. Ei mitään. Ja nyt taas sivutönkölää tuohon sitten toisen puolen takilaa. Ei oo monta vene, että olisiko yksi tai kaksi. En näe tällä hetkellä yhtä, mut tilanne on heikko. Keli on ihan yli hyvä. Liian hyvä keli. 11 veen lämmöt näköjään. Taistelu jatkuu. Varmin olisi varmaan ollut, kun olisi pysynyt noilla tutuilla alueilla. Kävin nimittäin kiertelemässä tuolla tosi kaukana. Vähän uutta, no joo, uusia vanhoja paikkoja. Tuommoisia paikkoja, mitä nyt en ole ihan äsken vetänyt, niin arvelin kokeilla nyt, olisiko siellä keväällä. Keväällä kaulua, mutta kyllä se on vaan tää toinen pääty, se on selvästi kalasan. Näkyy tuota muikkuu enemmän. Pyöritään loppupäivä sitten tiellä. Kyllä on niin hiljasta, että ei mitään. Ihan hyvä juttu, kun pintaa vähän rikkoo tuossa kuitenkin, mutta ei, ihan ok näkyy kyllä muikkuja, mutta ihan ok näkyy kyllä täkyä, mutta ei vaan. Ei lohitapahtumia, ei. No, huomenna on päivä toinen, mä annan taas tuonne Haapaveen puolelle sitten. Huomenna. Kuitenkin. Veneliikennettä on ihan jonkun verran rupeaa näkymään, että Sap Aljos, Aallossa sopi muljutella vähän väliä. Huviveneet on kyllä siellä tiellä.
Jaa, onkos täällä... Mä niinku nuo takilat sekaasin. Perille jos nuo meni sekaasin, niin... Sit ollaan ihmeessä. Joo, voi nyt on paha juttu. Se on paska juttu tämä. Oi jees. Nyt muuten lää. Oisittepa kuullu nuo lähöt nimittäin. Kyllä imi siimaa pihalle ihan jonkun verran. Huu, yeah. Pakko ottaa vauhtia pois, en saa muuten tää mihinkään. Sä oli nimittäin lähti. Nyt lähti niinku oikeesti kunnolla. Nyt puhutaan ihan jytäkalaasti. Tää ei tuu ihan heti nimittäin. Vapaari on varmaan semmonen 45. Voipa se olla kun VLM on jo tuon verran, niin niillä on potkuu vähän enemmän kuin normaalisti. Tää potkuu vähän enemmän kuin aiemmilla reissuilla. Sit männään taas. Ei, on menohaluja on. Kolmetoista kuustoista, se on aina tää iltapäivän puoli kun lähtee. Toiseksi lähin plaanaksi. Koska on tässä 20 rammaa paino. Tätä fightia ei saa häviitä. On nimittäin sen verran jo taisteltu. Syvälle se tykkää mennä, ei näkyy koko plaanari. Nyt vasta näkyy plaanari. On painana ihan kunnolla tuo. Kriittiset tilanteet. Ja rojut tieltä pois. Vielä on kaveri kiinni. Oi, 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 oi. Venneliät kahtok. Topila. Kalahommi. Saa nähdä miten käy. En oo nähnyt vieläkään kalaa. Kyllä tuloo syvät. Ihan tikku suora. Oi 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 oi. On rouhe. Se on järvilohi. Se on järvilohi se. Nyt on evätön kala.
Justiisa näin se lähti se homma käyntiin. Se homma lähti käyntiin, se lähti näin. Se lähti näin. Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? No Topi vetää kaloja. Mitä täällä? Ui ui, mikä adrenaliinipiikki. Joo. Sit lähden enää mihinkäs. Se on muuten ihan varma juttu. Huhhuh. Pääs irti. Haavissa irti. Se on siinä. Ei ressi enää. Katsotaan mittoja vähän tarkemmin tossa. Kun saadaan tilanne rauhoitettu. Semmonen homma nimittäin. Huhhuh. Ruppee pikkuhiljaa. No en tiedä. Kyllä adrenaliini on vieläkin. Vitsi mikä lähtö oli kalalle. Ihan yllätti taas, kun koko päivä aivan hiljasta. Ja sit lähti toiseksi lähimmästä plaanarista 20 ramman takka. JR. Tähän oli viime syksynä hyvin tapahtumia. Tässä mulla kävi se mörkö. Niin kuin aiemmin jo sanoin. Ja jollain videolla se putosi tuossa 10 metriä venneen perältä silloin irti. Ja sama vaappu, suora lappu. JR, olisiko tuo se 9 senttinen. Siihen. Siihen otti. Ja tuossa on kalaa. Ei paljon tarvina käydä mittailemaan, kun löi vaan tajua pois, kun venneeseen sai. Pitkä oli taistelu. Pitää seuraavaksi, niin otetaan seuraavaksi siitä mittoja tuossa. Huhhuh. Voi ja niin kuin minä sanoin aamulla, että se on tuo Haapaveen puoli, niin... Voi. Tää on just tän kuvaushomman kaa tämmöstä. Ajettiin nimittäin just tuommosen kympin pattiin ja takilamännö 14 metrissä, niin sehän jumputteli pohjaa. Sehän sitä sitä puuttunut, kun olisi runtana takilan tuonne kiinni, niin se olisi jäänä sinne. Viehän nyt hetki tauko. Saako nyt ottaa yhden lonken? Siellä on nollassa ja 78 senttiä. Semmonen. 78 senttiä. Eväätön järvilohi. 20 ramman takka. Yhden aikaan päivällä aivan pläkäjä. On tää painava kaveri. Hyvä. Otetaanhan siitä painoseuraksi. On hieno kala. Tää on kalastusta parhaimmillaan. Otetaanhan seuraavaksi vähän mittoja tosta kaverista. Katsotaan mitä se oikein ompi. Viis. 5 ja 10, 5, 15. Huhhuh, komeet. Semmonen. 78 senttiä järvilohi. Nää on harvinaista herkkua. Paino 5,15. Huhhuh. Sen osaa videroja tuommoisen. Ikinä tuo on minun isoin eväätön kala. Tuo on minun isoin eväätön, minkä osaan ottaa. Ihan selvästi. Varmaan se taimen oli viime syksynä tähän mennessä iso. Oliko se 68 senttiä vai mitä se oli? Perkutti. Tuossahan on jo pehelle tekemistä. Huhhuh. Nauti tähän kelistä nyt vähän aikaa ja kerätään rojut poikkeen. Lähdetään ihmettelemään tuon kalankaan. Paljon siitä jääpi enää syömistä, kun me ei tartu veitte. Jaaha. Nyt ajellaan kohti rantaa ja kahdellaan kallaa vielä tuolla kotona vähän lisää. Kello on vähän yli 2. Kyllähän tuossa pitkään meni puljatessa ja kuvaillessa, mutta... Voitte uskoa, että on helppo kuvata samalla, kun on vetopiellä ja peräohjaus venneessä ja yrität ottaa kuvia ihestäs kalaankaan ilman toista henkilöä, niin oi vaiva. Rupesi vähän tuulemaankin tuossa, mutta joo.
Ei muuta kuin kohti rantaa. Siinä on köyhän miehen leikkuun laatuko, ei oo kunnollista. Siinähän se on kala. Ei muuta kuin vileerasvehti heilumaan. Semmosta ja tämmöstä. Se onkin kello yhtäkkiä jo 9 illalla kohta. Pesin iglut ja vehket. Vileerasin kalaa vähän retuperällä. No, ei oo kunnon tuommoista vileerauspöytää, niin piti vähän säveltä. Onko pien leikkuu lauta sisällä vitsiä. Tuo oli tuommoinen sieltä. Sitten on sen verran lyhyt tuo vehtikin, niin vähän meni. On oikeesti, en oo noissokalla vileerannut ikinä, niin vähän tullu semmoset villeet kun tuli, mutta kyllä niissä syötävää nimittäin on. Tämmönen reissu tällä kertaa. Ei mitään, huomenna laitetaan ainakin savupönttöön. Savupönttöön tulia rikitellään ja kahotaan mitään. Siitähän voisi tehdä kaksi erilaista safkaa. Safkaa tuosta, siinä on tosiaankin syömistä sen verran. Että hieno keli oli vesillä ja vähän sen jälkeen kun se kala tulikin, niin rupes tuuleksimaan sitten. Ja en tiedä miten olisi vaikuttanut kalaa, mutta en ole ainakaan tänään kuullut paljon kaloja. Mitä olisi tuosta nyt tullut Savonlinnan alueelta ainakaan. Ei ole kyllä kuvia näkynyt hirveästi muutenkaan. Se on ollut, mitä mä nyt kuulin, niin se on ollut tosi passiivista. Varmaan just tuon tähän kun vesi lämpee, niin sehän se monesti tekee sen jutun. Ihme ja kumman tuuri sattui meikäläiselle kyllä tänne, että tuommoinen kala. Ja tuommoinen kala on noita nyt hyvän kokoisia tullutkin, mutta että vielä eväätä, niin hieno juttu. Nyt tässä kohtaa viimeisten ihmeessä kanavatilaukseen. Paina peukku videolle, mikäli oli hyvää video ja actionia ja kaloja. Ja että eiköhän tässä vielä lohihommiin lähetä, että ei mitään. Kahotaan vielä, kun sitä tulisi toinen täällä. No ei, nälkä kasvaa syvyssä, ei tosiaankin. Huomenna pian vapaa päivä ja tehdään vähän kotihommia tuossa välillä. Niin. Iso kiitos kahdet videon. Palataan seuraavassa. Aivan mahtavaa. Kalastakaa kaikki. Ei ikinä tiedä mitä voi tapahtua. Siksi on just hienoa ja osaa palkita ja yllättää. Ja onneksi se palkittekin joskus. Ettei ole aina niitä turhia munat patan reissuja. Kiitos katsoit videon. Nähdään seuraavassa. Se on moro.